Tervetuloa Multisiltaan. Minä olen Hannu Majava Remat Centeristä. Tiesithän, että Remats on maailman suurin kiinteistön välitysketju. Meillä on Tampereella 3 toimistoa ja noin 40 välittäjää. Seisomme nyt osoitteessa Multisillan katu 5. Meillä on myynnissä tässä takanani olevassa talossa ensimmäisen kerroksen edullinen kaksio, jonka pinta-ala on 56,5 neliötä. Tämä asunto on erittäin tilava tämän päivän kaksioksi. Asunnosta löytyy myös lasitettu parveke, joka lisää asumismukavuutta. Mikäli olet kiinnostunut tästä asunnosta, niin ota minuun yhteyttä ja sovitaan näyttö. Tervetuloa!